No niin, ja tervetuloa taas tänne Dead Space 3:n pari pelata vähän eteenpäin. Viime kerran jäätiin tänne jokin hillin liittymään siistiin majestaan. Meidän pitää jotain laitteet pistää käyntiin. Eteenkaisi. Hui. Hui. Pitääks nää varmaan pitää pitää yhtä aikaa? En tiedä, itse asiassa ei. Joo. Pysyykö se siinä? Ei. Ei pysy. Okei, vedän se siihen alas, niin mä otetaan. Sinun alastakin. Okei. Okay. Ei, vittu. No, päästiin tirti. Joo. Okei, okay, no niin. Talo örkki. Kuulostaa hyvältä. Pärjäät sä. It's dead. No niin, yritetään suudella. Joo. Noin. Tätä pitää holdaa mitään. Okei. Okay. Dudi! Se raupatilas. Takaa. Aa, la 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 la! Ai saatana, saatana. Mitä mieltä tapahtuu? Ai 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 ai. Mitä hittää? Joo, se vähän yllätti toi takaa toi toinen. Okei, okay, kokeillaan uusiks. Noin. Ei oo toi SMG välttämättä se paras. Joo. Otat se heittää ne lonkarot. Joo. Sitä ois kuolla. Noni, takana. Varo takaa! Joo, tästä tuli kattoo aiseksi suosta. Mitä hittu? No niin mä kaadoin. Perkele, kuolta nyt saatana. No hirveenä settiä tulee nyt saatana! Mitä hittu? No ei, se oli vielä elos. Joo joo. Oho. Mitä se hittoo? Elikkä toi. Tää aika lupaavaa. Joo. Niin mä yritin vaihtaa asetta, niin se ei vaihtanut. Joo, mennä silleen ihan rauhasta. Takanas. Aseen vain. No joo. Lipas. Mitä pillu? Aja. Paljonko siinä on aikaa, että pitää rivaiva. Tää pystyy vielä. Kokeillaan sitä. Vedetään tää eka. Vaikka se ampuja on pienempi paha siellä, niin pitää varmaan hoitaa heti, kun ne tulee ulos noista reiästä. Joo. Jees. Noni, hyvin tulee tätä. Joo. Takaa. Pysyvä elos. Ei, perse. Stämppäny. Joo, ei se ihan.
Oot sä pelissä? Oot. Ammuin varmaan suhurin paukkuun siinä ja... Sitten oltiin siinä ihan vieressä. Joo. Mut hei! Ei kuoltu. Patsi mä. Joo, se oli eka. Täällä on hela. Jos joku örkki. Mikä kuulosti? En mä usko. Ei musiikki. Hyvä. Niskaista. Pistä vähän hipareita tässä vaan. Ihan hyvä idea. The last one. Helpottu, kun näkeekin jotain kohta. Voi perisä. Okay. No niin. Montaks iteraatio niillä oikein on? Mä tiiä. Joku 100. Huhhuh, onko ne kaikki nyt on? Sitten pitäis vielä startata. No. Hui hitto! Joku ökki tuli josta. Mihin se meni? No joo. Se on niinku tuliset. Ah, valosa. Oh yeah. Painetaan helvettiin nyt. Ah, me pitää mennä sinne. Mitäs täältä löytyy? Okei, okay, jota. Ahaa, hissi. Tule, tule. Hui. Nyt tulee katosta ihan selkeästi joku. Tästä ovesta. Ei tullu. Se on Ellie. No. No. Santos, our little lady with the big brain. If it's true you can decipher the marker script, this mission might still have a chance. Isaac, thank you for coming. Like I had a choice. I know, I'm sorry, but I have so much to tell you. Mario, come on, we have to get out of here now. No, not yet. Isaac, we need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it.
We cannot leave until we know what it says. Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckle, you get Santos. Let's go. Oh. Go on, take care of your crew. They need you more than I do. You could have warned me about Ellie and the captain. No one cares about your love life, Marker boy. Joo, aika reilu. Marker boy. Aika hot pants. Mitä? Tää täytyy kaikkea siistiä. Mikä tossa on? Plasmakore. Hitsi, plasmakore. Riitti, et sä poimit sen asian. Okei, okay, tuolla on tän takana jotain. Niin on, se on aika vaikea saada. Tai sit ei. Mulla meni joku puoli tuntia sen yrittämisessä. No, hei, tässä on Benji. Näköjään. Jaa. Speak of the devil. Yes. Löytyykö sitä muuta? Ei lomma. En näytä siltä. Tässä on. Geeli. Aika turvallinen. Mä oon poiminut kaiken. Okay. Turvallisen näköinen mesta, kun tuossa tää lasiva välissä. Joo. Ruvetaanko bench pressaamaan? Joo, tossa oli vielä jotain. Joo, voitaisiin jättää tää tähän näin, muuta menee vähän säädöksi ton benchin kanssa varmaan. Joo, sellainen puolitoista jakso siitä. Joo. Mut hei, jatketaan ensi kerran lisää varmaan tästä kohdasta. Tää oli muuten chapter 4 alko tästä näin. Ihan hyvä muutakin jättää tähän. Mitäs mulla on tuolla inventaariossa? Ei paljon... Oh, aika hyvin mennyt noita tätä helapakkeja. Niin. No mulla on kyllä enemmän kuin siivaas, kun mä startasin. Mä siirsin melkein kaikki tonne safeen. Joo, no mäkin siirsin joku 4 tätä. Mut joo. Jätetään tää tähän näin ja jatketaan ensi kerran lisää. Me vähän tutkitaan tota benchia silleen niin. Ja tälleen näin. Alright. Nähdään sieppäin ja moro.